Herra puhemies! Liian kireät ilmastotoimet ja ilmastotoimet ylipäänsä nostavat selvästi asumisen ja autoilun hintaa. Perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra on esittänyt, että Suomi laskisi omat ilmastotavoitteensa muiden EU-maiden tasolle. Kuitenkin SDP ja keskusta ovat hallituksessa ajaneet päinvastoin muuta EU:ta kireämmät ilmastotavoitteet Suomelle, ja valitettavasti oppositiossa kokoomus on tukenut hallituksen ilmastopolitiikkaa. Kysymykseni on yksinkertainen. Miksi hallitus haluaa, että Suomi maksaa kokoaan suuremman laskun Euroopan unionissa ilmastotoimista? Pääministeri Marin, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kun me katsomme tällä hetkellä energian hintaa, niin yksi keskeinen tekijä hinnan nousulla on nimenomaisesti fossiilisen tuontienergian hinnan nousu. Kun me vertaamme vaikkapa suomalaisia kotitalouksia, asumisen hintaa ja erityisesti energian hintaa, niin me näemme, että se ei ole täällä onneksi yhtä voimakkaasti noussut kuin monissa muissa maissa johtuen meidän sähkömarkkinastamme siitä, että meillä on monipuolisempi energiapaletti, johtuen siitä, että meillä on uusiutuvaa enemmän rakennettu jo aikaisemmin kuin monissa muissa maissa on tehty. Eli päinvastoin, kun edustaja Tavio tässä kuvaa, niin ratkaisu ei ole se, että me ikään kuin kääntäisimme katseen taaksepäin, höllentäisimme näitä tavoitteita, vaan ratkaisu löytyy siitä, että me lisäämme uusiutuvaa energiantuotantoa omavaraisuuttamme, jolloin me olemme vähemmän riippuvaisia myös näiden fossiilisten energiamuotojen tuontienergian hintojen heilahtelusta, jonka uhreina tällä hetkellä monet eurooppalaiset kotitaloukset ja yritykset ovat. Eli ratkaisu ei löydy siitä, että emme tee ilmastotoimia, vaan ratkaisu löytyy siitä, että näitä tehdään, ja näitä olisi pitänyt tehdä aiemmin edustaja jo enemmän. Edustaja Mykkänen, olkaa hyvä. Edustaja Peltokangas, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies. Kerran taas pikkasen. Polttoaineen hinnat kohoaa kuin ilmastovouhotuksen lapakäyrä. Mistä te kuvittelette, että tavan kansalainen tuolla arjessa, miten hänellä on enää kohta varaa näihin hintoihin? Hallituksen politiikka iskee suoraan, ilmastopolitiikka nimenomaan, iskee suoraan kansalaisen ostovoimaan. Siellä on demarit, RKP ja keskusta kokoomuksen kompatessa. Kävelee ilmastopolitiikassaan vihreiden talotushihnassa. Me perussuomalaiset olemme esittäneet ratkaisuja, ja ratkaisuja löytyy maailmalta. Esimerkiksi Puolassa väliaikaisesti poistettiin alvi polttoaineista, eikö niin? Ministerille tiedoksi Lintilälle, että Kanadassa bensa maksaa 1,25, ja te sanotte, että siellä on sen takia rekat. Ehkä syy on joku toinen. Arvoisa hallitus, otatteko te kopin vai jatkatteko te Euroopan kunnianhimoisimmalla ilmastopolitiikallanne tämän kansan olojen kurjistamista? Teettekö te nopeita ratkaisuja vai onko tämä pelkkää sananhelinää teidän puoleltanne? Kiitos. Pääministeri Marin, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puhemies, kuten hallituksen ministerit ovat useissa puheenvuoroissaan tänään todenneet, niin me suhtaudumme tähän energian hintaan, sen kansalaisille aiheuttamaan vaikeaan tilanteeseen, yrityksille aiheuttamaan vaikeaan tilanteeseen vakavasti. Me tulemme etsimään keinoja, täsmätoimia siihen, millä tavalla tätä tilannetta voidaan helpottaa. Mutta mitä tulee kysymykseen siitä, että jatkaako hallitus, jatkaako Suomi kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa, Euroopan kunnianhimoisinta ilmastopolitiikkaa, niin tähän on yksiselitteinen vastaus. Ja se on, että kyllä, jatkaa. Ja kyllä, me tulemme kirittämään myös muita maita kunnianhimoisempiin ilmastotoimiin, koska meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Hinta sille, että me emme tekisi ilmastotoimia, hinta sille olisi erittäin kova. Ja tuota hintaa ei valitettavasti voi rahalla kuitata. Se kuitataan tulevien sukupolvien hyvinvoinnilla.